Kun ravintoloitsijan rahat on loppu, on aika siirtyä pakasteeseen. Tänään testataan kaupan pakastepizzat. Tiesitkö, että suomalaiset on pakastepizza-kansaa? Suomessa syödään vuosittain yli 40 miljoonaa pakastepizzaa, joka tekee melkein 100 000 per päivä. Eli aika monta uunia lämpöä Suomessa päivittäin. Noniin, tässä nää nyt sitten on. Halvin pizza löytyy täältä, 1,40 € ja kallein 8 €. Nyt selvitetään, mikä näistä on vörttiä. Minkä paketin sä valitsisit näistä? Mun mielestä toi on tietysti se oksettavin näköinen extra. No, se on se edullisin. Mut nyt täytyy sanoa, että tää Dr. Oetkerin uusi Suprema paketti näyttää todella houkuttelevat tässä pizzassa. Mutta katsotaan, miltä se näyttää sit, kun se tulee sieltä uunista. Tässä on elämää ja erotiikkaa. On sitten hurjan näköistä lättyä. Varsinkin jos katsotaan tuonne. Ei ainakaan ennen uunia houkuttele. Mutta nyt täytyy sanoa, tää Backenin pizza näyttää kuin pizzeria pizzalta ennen kuin se menee uuniin. Ja mun käsityksen mukaan nää tehdään myös pizzauunissa siellä Backenin tehtaalla. Myös tää Supreme näyttää aika kivalta. Sitten tää Appetiitti on kuin raaka pizzapohja. Vähän duijaa heitelty sinne tänne. Ja tää Grandiosa näyttää itse asiassa kotipizzalta. Ihan niinku siis kotona tehty juustoraastet. Voi vitsi. Seuraavaksi paistetaan. Tää on kuin suomalaisen ravintola-pizzakulttuurin kehityskaari. Ehkä Suomen suosituin pizza Grandiosa. Se on kuin... En edes sano. Tässä on se halvin extra. En sano. Mut sitten täällä on tää Backenin pizzeria pizza. Näyttää helvetin hyvältä. Ja sitten tää uusi Supreme pizza. Niin oikeesti kattokaa. Pakastepizza, jossa reunat kohoo uunissa. Wow. Ja salamit on laitettu nätisti, koneellisesti. Aika siistiä. Sitten tää Appetit. Mulle, siis täytyy sanoa, että Appetit paketissa näytti helvetin hyvältä. Mulle Appetit jotenkin vähän tökkii, kun sana pizza tulee siihen. Ja tää on just sen näköinen, miltä mun Appetit kuulostaa korvien välissä. Mut tää voi olla hyvääkin. Maistetaan. Sitten lähdetään maistaa. Lähdetään ekstra maailmaa. Huikea isoja pepperonipaloja. Te heti huomaa, pohja on paksu. Sillä saadaan hintaa alemmas, kun on vähemmän täytteitä. Hei, pizza synnynmaista Italiasta. Mä ajattelin, että tää tulee jostain Hollannista tai Saksasta. Hinta 1,40 €. Vaihtoehto roiskeläpälle. Ei muuhun. Sitten mennään ainoaseen pizzaan, jossa on Suomen lippu. Se on kova juttu. Täällä hehkutetaan Suomea. Täällä on suomalaista vehnäjauhoa, suomalaista juustoa. Ja tässä on tässä oli 13% juustoa, tässä on 17. Katsotaan. Pysyy hyvin kasassa. Yllätykseksi maku on hyvä ja suola on oikeasti hyvä. Pakastepizza ongelma monesti, että se suola puuttuu. Erityisesti tässä on duijaa. Ulkonäkö ei vastaa makuun. Nyt iso plussa ja tämän hinta on ainoastaan 3,60 €. Tähän mennessä paras, koska 2 testattu. Varmaan kiviuunikin vaikuttaa tähän, miksi tää on parempi kuin tää extra. Mut mennään Grandiosaan. Sekin on kiviuunissa paistettua. Mut nyt täytyy sanoa, että ei tee edes mieli maistaa, koska tää pizza on vastenmielisen näköinen. Mä en tiedä, miten nää on voinut hallita Suomen pizzamarkkinaa sen erään toisen brändin kanssa. Mut katsotaan, pettääkö tässäkin ulkonäkö. Ei petä. Ei voi syödä. Hinta 3,60 €. Miksi tämä on hallinnut Suomen pizzamarkkinaa? En tiedä. En osta. Seuraavaksi siirrytään pizzoihin, joiden oletusarvo on luonnollisesti hyvä. Ainut miinus näissä on se, että nämä maksaa. Tämä uusi Dr. Oetker Suprema on 6,40 €.
mutta on näyttävä lätty. Ja sitten tää Baccaksen italialaisen napolilaisen pizzan kopiopizza, tää maksaa 8 €. Nyt ollaan myös siinä tilassa, että onko tää järkeä ostaa pakasteena vai suoraan sieltä pizzeriasta. No, selvitetään, lähdetään maista. Aloitetaan Supremasta. Hyvin pysyy kasassa, taikina on tosi kuohkea ja tää on tosiaan kohonnut tuolla uunissa. Juusto on ehkä vähän niukalaisesti ainakin tälleen ulkokuoren perusteella. Salami on maukasta, siitä oikeasti löytyy makua. Tässä pohjassa on vähän sitkoa. Vähän ehkä joku erikoinen tehtaan maku on kumminkin sellaiseen perinteiseen ravintolapizzaan verrattaessa, mutta siis yllätys. 6 € 40 senttiä. Mutta maistetaan sitten tää suomalaista käsityötä. Tää on ilmeisesti saksalaisessa tehtaassa valmistettu täystehdasversio. Tässä on suomalaista käsityötä, mutta ymmärtääkseni italialaisia raaka-aineita käyttää. Ja nämä kaikki tehdään käsin työnä, eli paistetaan pizza uunissa. Maistetaan ravintola Backenin pizza. Raps, kuuletteko? Tää rapina on hyvä merkki. Napolilaisessa pizzassa, kun pohja on rapea, mutta pehmeä, silloin se on täydellinen napolilainen pizza. Nyt on pohja kohdillaan. Ikään kuin tässä maistuisi vähän jopa savu, eli puuuni, mutta mä en usko, että nämä on puunista tehty, mutta pohjan rakenne, suolaa ehkä saisi olla enemmän. Ja se mikä ärsyttää on tää salamin maku. Tämän makusta salamia valmistaa yksi suomalainen lihatalo. Ja se salami ei ole mun maku. Siellä on ärsyttävä sivumaku. Sitten täytyy sanoa, että tää mozzarella on mauton. Italialaisessa pizzan tärkeä juttu on tomaattikastike sekä juusto, mutta tää mozzarella on mauton. Mä ymmärrän silti paineen tehdä kaupan hyllylle aitoa italialaista pizzaa. Siinä on iso paine saada se oikein hintaiseksi. Ja mä oon tosi kiitollinen, että me ollaan vihdoin saatu oikeasti kauppoihin myyttiin aito napolilainen pizza. Tätä vaan pitäisi pikkasen tuunata, jotta taisi vieläkin parempi. Mutta sitten mennään yhteen vetoon. Mikä on tämän maistelun paras pizza mun mielestä? Tähän vaikuttaa, tässä on eri hintaluokan pizzoja, joka on tietysti vaikea juttu, koska jos toinen pizza maksaa puolet enemmän, niin silloin jostain joutuu ottaa pois. Eli silloin se halvempi vähän kärsii, eiks niin? Se on ihan luonnollista. Paskasta raaka-aineesta ei saa hyvää tekemälläkään. Tän maistelun paras pizza on Suprema. Elikkä tykkään siitä, että tällainen tehdastekoinen pizza kohoo uunissa. Siinä on makuu, siinä on paljon kaikkea, mitä ei ole ehkä aiemmin tällaisessa teollisuudessa pizzassa ollut. 2 on Appetit, koska oikeasti tää pizza on helvetin maukas. Tuo pohja on huono ulkonäöltä, mutta maku on ihan jees, mutta toi täytteet. Siellä on hyvä suola, hyvä maku. 3. tulee Backenin napolilainen pizza. Jos täällä olisi nämä juusto ja pepperoni kohdillaan, taisi varmaan tämän maistelun voittaja, mutta silti iso kumarus, että ollaan saatu tällainen tuote kauppoihin. Tällä kertaa mun on pakko jättää Grandiosan pizza viimeiseksi, koska se oli kamala. Extra tulee 4, koska hintalaatusuhde on huikea. 1,40 € pizza. Sillä täyttää halvalla vatsa. Kommentoi, mikä pakastepizza on sun suosikki. Kommentoi alakenttä.